ja vartaloon tässä ottelussa. Ottelu alkaa, ensimmäinen erä. Ja kädet pelaa siihen vaan itse. Hänelle oma kroppa. Nyt lähde kääntyä vähän yleensä. Älä päästä polveen pakille. Käänty vaan. Ja oma pää sisään. Sitten vaan. Älä. Pelaa jaloilla. Pelaa jaloilla. Pelaa jaloilla. Pelaa jaloilla. Pelaa jaloilla. Sidon vaan kädet. Työnnä päädylle. Kaverin käteen kiinni, älä anna kaverin käsiin kiinni, älä anna se kiristää sitä. Älä anna kiristää. Kaverin käsiin kiinni, älä anna kiristää. Puristo! Älä anna kiristää. Ota vaan se käden siitä haltuun. Käsi haltuun! Kaverin käsiin haltuun. Ilon toiseksi viimeinen kamppailu päättyy ensimmäisessä erässä ajassa 1.47 puristuksella ja voittaja on